No niin, moikka! Tänään me halutaan puhua siitä, millaista on yhdistää suurperheen äitinä oleminen, yksinhuoltajuus, työnteko, opiskelu ja politiikkona olemiseen. Sen mä voidaan sanoa, että se ei ainakaan ole helppoa. Sitä se ei ole. Sitä se ei todellakaan ole, mutta kyllä kaikista selvii, kunhan on niinku perheiden ja ystävien tukea. Joo. Mä saan esimerkiksi tosi paljon apua mun ex-mieheltä ja mun omalta äidiltä. Iso kiitos niille. Ja mä saan tosi paljon apua. No ei voi eksästä nyt puhua, mutta äidiltä ja sisaruksilta. Perhe on kyllä tosi tärkeä. Mä oon tosi onnekas, että mulla on perhe ympärillään täällä, että heiltä saan kyllä tosi paljon tukea. Ja myös vertaistuki. Niin, vertaistuki on niin ehdottoman tärkeää. Ja semmoinen, että me naiset kannustetaan toisiamme menemään elämässä eteenpäin. Vaikka saadaan kaikenlaista palautetta, saadaan semmoisia epäileviä kysymyksiä, että miten te nyt mukaan pärjäätte lasten kanssa ja laiminlyödäänkö me niitä. Ja sitten tuosta vertaistuesta tuli vaan mieleen, että siis mä oon nyt Minna on tuntenut tässä vähän yli vuoden kohta varmaan. Ja siis oikeasti pakko sanoa, että siis oli ihan yllätyksenä, kun tutustuin Minnaan, että siis sä oot ihan samanlainen kuin minä, vaan vähän valempi. Mutta siis ihan samanlaista oikeasti elämät. Yksinhuoltajia ei ole lapsia yrittää niinku pärjätä vaan tässä arkielämässä, että päivän kerralla, että oikeasti meillä on ihan samanlaiset tarinat. Kyllä, siis elämä voi olla tosi kaoottista. Aina ei löydy lastenhoitajia ja silti saattaa olla joku tärkeä kokous, minne on mentävä. Niin sitten me vaan napataan ne naskit mukaan ja todellakin. Siis ja hannataan siinä tilanteessa jollakin tapaa. Todellakin. Että ei nyt jäädä siis silleen, että mikä ei saa jarrutella ainakaan meitä. Että ei jäädä pois esimerkiksi tärkeistä kokouksista, että jos ei ole lapsenvahtia ja tälleen, otetaan mukaan. Ja tekehän se hyvä lapsillekin, että ne näkee mitä me tehdään. Niin, aivan. Eli se on ihan hyvä muuttaa sitäkin kulttuuria, että lapset olisi aina piilossa ja aikuiset olisi yhdessä paikassa. Ja sitten on myös tosi tärkeää semmoinen, että uskoo itteensä, menee eteenpäin ja vaikka se onkin haastavaa, niin se on myös lapsille tärkeää, että omat vanhemmat pääsee elämässä eteenpäin. Ja sitten yksi neuvo on vaan, että jos katsojista löytyy yksinhuoltajia äitiä tai ylipäätänsäkin naisiin, jotka samastuu meihin niin tähän meidän elämään, niin että älkää oikeasti kuunnelko muita ihmisiä, mitä niitä neuvoja heiltä tulee. Että siis ihmiset yrittää vaan lannistaa ja masentaa sille, että miten te pystytte tehdä että olette yksinhuoltajia äitiä, että ette kai, annaks te riittävästi huomioon ja aikaa lapsille. Ja totta kai me annetaan ja kyllä heillä on riittävästi sitä huomiota. Kyllä. Rakkaus lapsia kohtaan tulee ensimmäisenä ja sitten niissä puitteissa me pyritään rakentamaan myös sitä omaa elämää. Ja totta kai tulee tiukkoja tilanteita ja joutuu tekemään uhrauksia, mutta kaiken kaikkiaan me uskotaan siihen, että se, että naiset pääsee yhteiskunnassa eteenpäin, on hirveän tärkeää myös tuleville sukupolville. Todellakin. Ja siis onnellinen äiti on onnellinen lapsi ja se pitää tehdä selväksi, että totta kai lapset tulee meille ihan ensimmäisenä. Ne on niin kuin priority number one, mutta heidän mukaan mennään ja siis se on totta, että ei missään nimessä pitää piilotella, että otetaan kokouksiin mukaan ja joka paikkaan. Mulla on esimerkiksi se lauma, että kyllä niitä pusseissa näkyy, kun julkisilla mennään. Joo, sieltä tulee pieni kylä. Kyllä. Välillä ihmiset luulee, että se on joku päiväkodin ryhmä, mutta niin. Ei muuta kuin tsemppiä, siskot ja veljet ja murut ja kaikkia. Antakaa palaa. Kiitos. Kiitti.